Neuvontaa ja tukea Näkövammaisten liitosta. Näkövammaisten liitto on näkemisen ja näkövammaisuuden monipuolinen asiantuntijajärjestö. Teemme työtä sen eteen, että näkövammaisten palvelut toteutuvat käytännössä ja heidän äänensä kuuluu päätöksenteossa. Näkövammaiset voivat elää juuri sellaista elämää kuin he itse haluavat, omilla ehdoillaan. Tämä on mahdollista, kun eri-ikäiset näkövammaiset saavat juuri omaan elämäntilanteeseensa sopivat palvelut. Näkökulmapuhelin tarjoaa maksutonta neuvontaa näkövammaisille, heidän läheisilleen ja ammattilaisille. Asiantuntijamme ohjaavat sosiaaliturvaan ja näkövammaisten palveluihin liittyvissä asioissa. Näkövammaisyhdistyksissä eri puolilla Suomea saa vertaistukea ja palveluja arkeen. Ne ovat portti koko näkövammaisyhteisön toimintaan. Lue lisää palveluistamme osoitteesta www.nakovamaistenliitto.fi. Näkövammaisten liitto. Yhdessä näemme enemmän.